Niin hyvä. Hienoa. Noin. Aika muuten kuuma. Napa avoimena. Pitkä kroppa. Joku nyppii teitä sieltä letistä ylämäkeen. Noin, kehu. Hyvä. Ota pätkä sit pidempänä vielä niin tuolla. Nyt kun sä ite otat kolmas toppari, niin eikö tunnukin, että se valuu heti aika alas? Joo. Tulikohan se niin? Katso se vielä meni. Miten se laukutaan? Miten se laukutaan? Ota ympyrällä jos tuntuu, niin siinä ei pääse niinkään karkuun. En mä mitään, mutta näitä omia paikkoja. Tässähän se on tosi kiva ja rennon näköinen. Joo, se on ihan kiva. Joo. Ja se on myös ihan tasainen. Näin, hieno. Kiitoksia. Tästä oli paljon hyötyä.